Tervehdys IDS-TVn katsojat. Terveystalo julkaisi tämän ensimmäisen kvartaalin tuloksia ja mulla on haastattelussa toimitusjohtaja Ville Iho. Ville, onnittelut, vahva kvartaali toisensa perään. Mihin olet erityisen tyytyväinen Suomen terveydenhuoltopalveluiden osalta? Todella vahva vuoden aloitus meiltä oikeastaan kaikissa segmenteissä, mutta tietysti se meidän ydinbisnes on Suomen terveydenhuoltopalveluissa. Ja siellä oli monta onnistumista tässä kvartaalissa. Ehkä isoimpana vaikuttavana tekijänä on ollut se, että me ollaan kaupallisella puolella onnistuttu tässä inflaatioympäristössä. Kuitenkin hinnoittelee meidän tuotteet ja palvelut sillä lailla, kun niitä kuuluu hinnoitella sen arvon mukaan. Ja sillä lailla menestetty hyvin ja saatu yläriviä ja marginia hilattu ylöspäin. Sitten toinen tekijä, mikä on isosti vaikuttanut kvartaali ykköseen, mikä myöskin näkyy jatkuvan tässä edelleen, on se, että tämä meidän diagnostiikka, joka viime vuonna meni alaspäin silloin, kun covid-testit loppui, niin se normalisoituu selvästi. Ja kivialassa erityisesti se rupeaa olemaan lähellä jo sitten tätä ennen pandemiaa aikaa. Ja se on niin kuin se on Margin työhevonen. Ja sen kehitys oikeastaan kaikissa kanavissa on ollut positiivista, mutta erityisesti kivialassa. Ja kivialan tarjontaa me ollaan saatu hyvin ylöspäin edelleenkin, ja se sitten antaa mahdollisuuden tehdä parempaa tulosta. Että kaiken kaikkiaan Suomen liiketoiminnossa niin erittäin hyvä steppi oikeaan suuntaan. Pakko mainita vielä positiivisena se, että meidän asiakastyytyväisyys on ennätystasolla 85, vaikka me ollaan tuossa meidän tulosparannusohjelmassa tehty kuitenkin aika niin kuin rajusti työtä siellä OPSin puolella. Tosi hyvää duunia meidän väältä. Ja asiakastyytyväisyys ja sen menestyksen lopulta ratkaisee. Juuri näin, se on se tärkein, mikä pitää aina laittaa ykköseksi. Lääketieteellinen laatu ja asiakastyytyväisyys. Eteneekö tämä teidän tulosparannus tai alfa-ohjelma ihan suunnitellusti? Se etenee suunnitellusti ja pikkusen edellä aikataulusta. Nythän me kerrottiin, että run rate kvartaalin lopussa on 25 miljoonaa ja sen on sitten jo puolet siitä tavoitellusta 50 miljoonan euron tulosparannusvaikutuksesta. Sitten me kerrottiin myöskin, että tänä vuonna se tulee vaikuttaa meidän tulokseen PNL:ään 30 miljoonan euron tasolla. Ja siinä on sitten, se kuvaa hyvin sitä etenemistä, että ollaan etuajassa, ollaan tosi hyvin päästy liikkeelle. Sitten teidän portfolioliiketoiminta näkee, että EBITDA-tulos kääntyi positiiviseksi, viime kvartaali negatiivinen, niin onko ihmiset alkanut ravaa hammaslääkäristä vai mikä tätä tulosta on ajanut? Portfolioliiketoiminnat on kyllä vastannut haasteeseen tosi hyvin tämän meidän rakenneuudistuksen jälkeen. Eli siellä heille on liiketoiminnalle annettu enemmän itsenäisyyttä, heillä on selkeät omat plaanit. Ja siellä erityisiä iloaiheita nyt kvartaalissa on ollut meidän staffing-palvelut, jotka on palannut lähemmäs sitä pre-pandemic-aikaa. Ja sitten dental, suun terveyden palvelut, niin on menestynyt myöskin hyvin. Eli kyllä ihmiset on käynyt sitten kuitenkin hammaslääkärissä, vaikka tuo kuluttajaluottamus on vähän alhaalla. Aivan. Sitten Ruotsissa myös tosi vahvaa kannattavuuskehitystä, niin mitä vuorosta, mikä on jo sitä? Siellä joo, kasvu ja kannattavuus, molemmat niin kuin, positiivisia kehityksiä kvartaali ykkösellä, ja kvartaali ykkönen taitaa nyt olla siellä kaikki aikoja paras, että siihen täytyy olla tyytyväinen. Siellä on sekä M&A-kasvua että sitten organista kasvua. Ja M&A-kasvun niin kuin sen rinnalla, niin me ollaan saatu integraatiot hyvin maaliin siellä. Että tavallaan se moottori toimii paremmin ja paremmin. Et voi ehkä sanoa, että se meidän resepti rupeaa toimimaan Ruotsissakin. Lupaavaa. Minkälaisia, nythän on näitä palkankorotusneuvotteluita päällä, niin suunnilleen minkälaisia korotuksia te odotatte? Ja jos palkat nousee paljon, niin vaarantaako se niin kuin loppuvuoden suhteellista tulosparannusta? Mitä sä näet? No, henkilöstöpuoli on tietysti meille äärettömän tärkeä. Suurin kustannuserä ja totta kai sitten etulinja on se, joka tekee meidän tuloksia ja luo sen fantastisen asiakaspalvelun ja hoidon laadun. Sillä puolella niin kustannukset koko valtakunnassa menee ylöspäin ja me ollaan aikaisemmin sanottu, että se palkankorotustaso asettunee sinne 3-4% väliin ja ei sitä ole tarpeen tässä vaiheessa muuttaa. Meillä on tietyllä tavalla nyt, jos ajattelee meidän erityisesti corporate ja vakuutushinnoittelua ja sitten vastaavasti tätä inflaatiota, niin me ollaan vähän niin kuin etupainotteisesti saatu vuodenvaihteen hinnankorotukset sisään, sitten tämä inflaatio tulee jälkijättöisesti, mutta toisaalta sitten sen rinnalla meidän tulosparannusohjelma tikkaa koko ajan ylöspäin, että kyllä tässä voi olla ihan positiivinen loppuvuoteen. Ja sitten meillä on kuitenkin kvartaali ykkönen myöskin odottaa sen, että meidän kyky hinnoitteluvoima on hyvällä tasolla. Eli kyllä me sitten katsotaan inflaatiota totta kai sillä lailla, että siihen kyetään myöskin reagoimaan. Siinä suhteessa me poiketaan
aika monesta, varsinkin KV-terveyspalveluyrityksestä, että me ollaan hyvin tämmöinen inflaatioresilientti toimija. Tämä on ensimmäistä kertaa koko vuotta koskevan ohjeistuksen, kun aiemmin, tai toki on ollut enemmänkin pidemmän aikavälin taloudelliset tavoitteet. Minkä takia te aloitte ohjeistamaan? Mun mielestä se on kasvua ja kypsymistä yrityksenä, että nyt me ollaan tehty monta loogista asiaa tuon kvartaali kolmosen pettymyksen jälkeen oikeaan suuntaan. Totta kai se, että me parannetaan oikeasti tulosta, niin se on se kaikista tärkein, mutta sitten me ollaan annettu uusi segmenttijako, jossa annetaan sitten myöskin sulle ja sun kollegoille vähän parempaa läpinäkyvyyttä, että mikä tämä business oikeasti on. Ja sitten se tavallaan viimeisenä steppinä on tämä ohjeistuksen antaminen. Se kuvaa meidän konfidenssia siitä, että me tiedetään, mihin tämä ympäristö on menossa ja mihin meidän business tullaan viemään. Jep. Ja meillä taisi mennä kannattavuusennusteet uusiksi analytikoilla. Sitten ihan viimeisenä, tämä on varmaan sellainen kestoihin, mistä päästään puhua uudelleen vuosien varrella, mutta työterveyden sairaanhoitopalvelujen Kelakorvasta leikkauksilla on nyt esim. Taas spekuloitu, tai nyt on kritisoitu viimeksi THL:llä taas maaliskuussa, oikein PowerPoint-pinkka, missä mietitte, että työterveys on eriarvoistavaa ja sitä pitäisi jotenkin muuttaa, niin näetkö se riskinä tässä pitkässä juoksussa, että Kelakorvauksiin kajottaisiin tämän, tai miten kommentoisit? Se on keskustelu, joka tulee aika ajoin esille ja koskaan ei mene sen pitemmälle. Et jos nyt ajattelee suomalaista terveydenhuoltoa, missä se on, niin meillä on 15 miljardia kustannuksia täällä, 0 miljardia kustannuksia täällä, joka on siis työterveys, se ei käytä yhteiskunnan varoja. Tämä pakka on aivan sekaisin, tämä toimii kuin kello, poliitikko ei tähän lähde puuttumaan. Aivan, pelkkää puhetta vailla tekoja. Näin se vähän tuppaa olemaan näissä ympyröissä välillä. Kiitos Ville haastattelusta ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitos paljon.